Näin sukeltajana niin tietenkin näen siellä pinnan alla paljon sitä roskaa, mitä sinne päätyy, ja ihmettelen oikeastaan sitä, että minkä takia sitä pitää sinne heittää. As the name says, Project Aware is all about awareness. So the goal here is a symbolic gesture to clean up a piece of sea that we choose every year. Jos noi roskat vaan kannettaisiin suoraan tämmöiselle roskalavalle ja vietäisi pois, niin kukaan ei oikein näkisi, että mitä sieltä tulee. Siitä ongelmasta tulee näkyvä, kun ne on tuolla tavalla esillä. Our environment is actually what gives us the present and will give us the future for mankind. And we need to preserve it and we need to protect it.